Moi, mä oon Aaro Kangasalta Pikkolan koulusta ja mä oon nyt toiminut pari vuotta oppilasagenttina ja nyt oon just alkanut superagenttina. Lähde mun mukaan kattoo, mitä oppilasagentti tekee normipäivänä. Mä aloitin agenttina 5. luokalla Suoramon koululla Kangassalla. Toiminta alkoi silloin koko meidän kaupungissa. Opettajat ei aluksi osannut oikein hyödyntää meidän toimintaa vielä, mutta sitten me markkinoitiin itseemme ja tehtäviä alkoi tulla tasaiseen tahtiin. Tänä syksynä mä aloitin Pikkolan yläkoulussa. Meidän koulussa on yhteensä 20 agenttia. Tehtäviä on yleensä 2-3 kertaa viikossa. Lisäksi syksyllä haettiin myös uutta superagenttia. Mua kiinnostaa auttaa muita ja oppia uusia asioita, joten tein hakemuksen ja mut valittiin. Oonkin sitten sen kautta nyt syksyn aikana esitellyt agenttihommia toimintaa aloittaville kunnille Adobe Connectin kautta. Sitten tämmösiä mun arkipäivähommia, mitä mä teen tavallisesti koulussa, on luokissa auttaminen, sitten vanhempainillat Pikkolassa, kieltenopettajien päivä, sitten vanhassa koulussa meillä oli paljon salasanojen vaihtoa ja sitten opettajien tietokonepulmat on kans niinku mun osa-aluetta. Sitten isompiin juttuihin kuuluu toi Vantaan oppilasagenttiseminaari, jossa mä olin puhumassa, sitten valtuustoseminaari ja edukamessut. Sitten mun erityisosaamiseen kuuluu toi kuvaaminen. Mä oon ollut kuvaamassa paljon kaikenlaisia juttuja, esim. Veteraanijuhlaa, Orfit-yhtyeen konserttia, Vesopäivän opettajilta taltioin, sitten koulun juhlia, näytelmiä ja muita videoita ja sitten tähän oppilasagenttijuttuun liittyviä videoita. Tuli myös perustettua sitten toiminimi kesällä just näihin kuvausjuttuihin. Ja kyllähän mä silti tämän oppilasagenttijutun lisäksi pystyn harrastamaan muutakin. Mä soitan esim. Viulua, sitten mä teen YouTube-videoita ja kaikenlaista muuta sitten. Moikka! Mä lähden nyt kotiin viettää vapaa-aikaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!